Loreen, että tuosta Linhaihu talvihuollossa pikkuhiljaa alkaa pakkasia olemaan, niin ajattelin muutaman videon tästä ottaa, kun tuolla Facebookissa Linhai-ryhmässäkin kysellään monesti näitä. Muun muassa tätä liitintä, mikä on täällä penkin alla. Eli penkin kun ottaa pois, niin se on tossa. Siinä on tuommoinen metalliklipsu, mistä sen tunnistaa. Tämä on se, mitä ne poliisit kysyy, että näyttääkö mittari nollaa vai toimiiko. Niin tätä ne meinaa. Tuon kun ottaa pois, niin nopeusmittari näyttää nollaa ja mönkiä kulkee 80. Ja liittimen tuikkaa takaisin, niin sitten se menee se 60 ja radotin toimii.